Tuo pieni hiljaisuus tuossa, joka oli hyvin, hyvin lyhyt hetki, niin se tietyllä tapaa kuvastaa monesti sitä meidän tämmöistä arkuutta. Tulla Jumalan eteen ihan sellaisena kuin me ollaan. Hiljaisuus on jotenkin semmoinen hetki, että se varsinkin tällä kollektiivisesti, kun ollaan yhdessä koolla, niin se saa ihmisen tuntea itsensä alastomaksi. Meillä ei ole enää sanoja, joiden taakse me voidaan paeta. Meillä ei ole mitään, mitä me voidaan kuulla tai nähdä tai katsoa tai sellaista, mikä estäisi meitä niin kuin katsomasta itseemme ja katsomasta Jumalaa ja kokemasta sitä, että Jumalan edessä me kaikki ollaan omalla tavallamme hyvässä mielessä alastomia. Mä puhun tänään 2 asiasta. Mulla on 2 semmoista avainsanaa, mitkä mä yritän saada niin kuin sun muistiin. Mä tiedän, että mä voin puhua paljon sanoja ja ne kuulostaa hyvältä, mutta kun mä kysyn niitä parin tunnin päästä, niin kukaan ei muista. Siksi mä yritän saada 2 sanaa, tai oikeastaan 3 sanaa, 2 ajatusta. Mä puhun tänään meille ohuesta paikasta ja mä puhun meille käpälälaudasta. Ne on ne 2 asiaa. Ja nämä kummakin liittyy Jumalan pyhyyden kohtaamiseen. Nämä kummakin liittyy siihen, kun me puhutaan aina siitä, että voi Herra, että vie meidät sinne, miten se nyt sanotaan, elävän veden äärelle. Me kaivataan sitä hetkeä, että Herra, anna jostain sellainen pieni keidas, johon me saamme hetkeksi pysähtyä niin kuin sammuttamaan oma janomme. Mutta mä haluan viedä meidät askeleen pitemmälle. Mä nimittäin uskon, että Herra ei tahdo, että me pelkästään aina välillä pysähdytään näille keitaille. Vaan Herra tahtoisi, että me voitaisiin elää tämmöisellä keitailla. Vähän niin kuin, ettei vaan mennä sinne veden äärelle, vaan käytäisiin rohkeasti sinne veteen, Jumalan läsnäolo. Tunnettaisiin se, miten Jumala on meidän elämässä läsnä. Vähän niin kuin silloin, kun me mennään sinne veteen ja se vesi virtaa meidän ympärillä ja me tunnetaan koko ruumiissa se, että näin se virtaus kulkee tästä meidän lävitsemme ja ylitsemme. Tämä tämmöinen ohut paikka, mä en tiedä, onko tämä sulle tuttu termi, onko se kuullut tätä jossain yhteydessä, saattaa olla. Se ei ole mun oma keksintöni, vaan tämä sana tulee tämmöisestä kelttiläisestä hengellisyydestä. Kelttiläisessä hengellisyydessä käytetään sanaa thin place, eli ohut paikka. Tämä termi on itse asiassa alkujaan jo vanhempi, mitä oli kristillisyys ja kristinusko tuolla Irlannissa, kelttien maassa. Mutta tämä vakiintui hyvin äkkiä semmoiseksi termiksi, mitä käytetään aika paljon siellä päin maailmaa, kun puhutaan Jumalan kohtaamisesta. Ohut paikka tarkoittaa sellaista paikkaa, missä maa ja taivas kohtaa. Se on sellainen hetki, jossa maa ja taivaan välinen raja vähän niin kuin häviää ja tiedättekö, Jumala tuntuu olevan erityisellä tavalla läsnä. Silloin kun on tämä ohut paikka, niin silloin se sanotaan niin kuin rajan ylittäminen Jumalan valtakuntaa, hänen kohtaamisensa, se on jotenkin kevyttä ja helppoa. Kyse ei ole siitä, etteikö Jumala olisi koko ajan läsnä. Kukaanhan ei sano sitä, etteikö Jumala olisi jokaisen sun elämähetkenä läsnä sun tilanteissa. Vaan kyse on siitä, että me ihmiset tarvitaan tällaista ohutta paikkaa, jotta me itse huomaamme, että hyvänen aika, Jumala on täällä läsnä. Voisinko minä olla läsnä hänen kanssaan? Voisinko minä olla kohtaamassa häntä? Toisin sanoen ohut paikka tarkoittaa sellaista hetkeä, kun me ihmiset ollaan virittäydytty siihen, että me tunnetaan Jumalan läsnäolo ehkä semmoista tavallista voimakkaammin.
Sen ei tarvi olla joku tämmöinen hurmostila tai joku tietynlainen hengellinen kokemus. Se voi olla tietty sitäkin. Mutta se voi olla hyvin juuri tuollainen, niin kuin me vähän harjoiteltiin, hiljainen hetki, jossa huomaakin, että hyvänen aika, tässä hetkessä Jumala on läsnä. Hän voi olla läsnä, vaikka niin kuin mitään muuta ei tapahdu. Mulla on 2 semmoista vanhan testamentin esimerkkiä, jotka mä käyn teidän kanssa lyhyesti läpi, jotka kertoo tämmöisestä kohtaamisesta, kun Jumalan profeetta kohtaa Jumalan ohuella paikalla. Toinen kertoo profeetta Jesajasta ja toinen kertoo Eliasta tai Elisasta, ihan riippuen näkökulmasta. Näissä kummassakin kertomuksessa, niin kuin yleensäkin ohuella paikalla, ihminen tulee niin sanottuun kairoshetkeen. Taas tämmöinen hieno sana. Me eletään niin sanotussa kronosajassa, eli siinä ajassa, mitä mäkin katoin, kun tämä tilaisuus alkaa, että okei, kohta se on 13, voidaan lähteä liikkeelle. Mutta kairosaika ei ole semmoista, mitä mitataan sekunneissa tai tunneissa. Kairosaika on oikeastaan semmoinen niin kuin otollisuuden aika. Se on semmoinen, tiedättekö, hetki, kun sun elämässä on jokin tämmöinen tilanne ja sitten tapahtuu jotain käänteen tekevää ja se sun elämän tilanne vähän niin kuin vaihtuu. Se on semmoinen kairosaika. Semmoinen aika, se voi olla sekunnin, se voi olla tunnin, se voi olla 500 vuotta. Mutta oleellista on se, että se mittaa sen hetken laatua. Ja tiedättekö, silloin kun me kohdataan Jumala tämmöisellä ohuella paikalla, niin se on aina meille sellainen kairoshetki. Silloin tapahtuu jotain valtavaa, tapahtuu jotain mullistavaa meidän elämässä. On se sitten näkyvää tai näkymätöntä. Ohuella paikalla, kun inhimillinen ja taivaallinen kohtaa, niin siinä on jotain samaa kuin oli silloin aikanaan, kun Jeesus oli maan päällä ja hän kohtasi tämmöisen sokeana syntyneen miehen. Ja mietitte sitä, että sokeana syntynyt mies kohtaa Jeesuksen, niin Jeesus kysyy häneltä yksinkertaisen kysymyksen. Mitä haluat minun tekevän sinulle? Ajatelkaa, Jeesus ei ollut ensimmäisenä itse vastaamassa, että no, kun olet sokea, niin totta kai sinä haluat näkösi takaisin. Vaan Jeesus kysyy tätä mieheltä, mitä sinä haluat minun tekevän sinulle? Ja tämä on se kysymys, millä Jumala kohtaa meitä. Hän ei tule ehdottamaan sun elämää, että okei, että sulta puuttuu tämmöistä tai tommoista on liikaa. Vaan hän tulee kysyä sulta, hei, minä olen sinun Jumalasi, minä olen Jeesus Kristus, sinun vapahtajasi. Mitä sinä tahdot minun tekevän sinulle? Ja tällöin Jumala on vähän niin kuin iholla. Hän on lähellä. Eli nämä on niitä asioita, mitä mä tarkoitan ohuella paikalla. Niitä kohtaamisia. Ja on ihan selvä asia, että kun mä puhun siitä tällä tavalla, niin meidän kaikkien sydämessä on tällä hetkellä ajatus siitä, että vitsi, että voi, että saisinkin taas olla tuolla ohuella paikalla. Voi, että kun mä saisinkin kohdata Jumalan taas tällä tavalla, että mä niin kaipaan sitä. On tätä arkea ja muuta ollut tässä niin paljon, että voi Herra, kohtaa mua tollain. Kyse ei ole siitä, etteikö me haluta, että kirkkaus ja pyhyys kohtaa meitä. On se tapa sitten ihan mikä tahansa. Mutta kyse on ainoastaan siitä, että Jumala odottaa meiltä lupaa tulla koskettamaan meitä, tarttumaan meihin ja koko elämää ja luoda meissä uutta. Hän tulee kysyä, että hei, mitä sä haluat, että mä tekisin sulle? Se on se hetki, kun voisi sanoa, että me ollaan vähän niin kuin myrskyn silmässä. Nimittäin nyt ei tarvitse kovin kaukaa sitä myrskyesimerkkiä hakea. Eilen me tuossa semmoista vähän kokeiltiin. Siinä tosin ei ollut semmoista myrskyn silmää niin kuin pyörämyrskyssä. Mutta tiedätte, kun tulee ukkosmyrsky, niin ensin tulee vesi. Ensin tulee tuuli. Ja sitten kun se on päällä,
on tyvene, on hiljasta. Ja taas kohta, kun se menee ohitte, alkaa se voima. Mutta kun me ollaan ohuella paikalla Jumalan edessä, niin silloin me ollaan vähän niin kuin siinä tyvenessä, semmoisessa tyynessä ilmanalassa. Ja tällöin me saadaan oikeasti keskittyä siihen, että Herra Jumala on tässä. Ja meidän ei tarvitse katsoa sitä, kun se pyörämyrsky viuhua siinä meidän ympärillä. Ja siellä menee lehmää ja siellä menee autoa, mitä se tuuli vie kauhealla voimalla. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, vaan me voidaan olla siinä hetkessä, että Jumala on tässä minun kanssani tällä paikalla. Mutta meillä on monesti elämässä esteitä, jotka estää meitä, että me uskalletaan tulla sille paikalle. Ne on vähän niin kuin siinä, kun se myrskytuuli käy siinä ympärillä, niin me ei uskalleta tulla sen läpitte sille paikalle. Tämmöinen kaveri, jos olette lukenut Kirkkoisiä, niin olette kuullut tämmöisestä ihmisestä kuin Pyhä Makarius, egyptiläinen, 300-luvulla. Niin hän vertasi tämmöisiä niin kuin, sanotaan, ihmisen esteitä tulla Jumalan tykö tämmöiseen niin kuin metsästäjän ansaan. Nimittäin, kun ajattelette tämmöistä metsästäjän ansaa, niin siinä riittää se, että se saaliseläin tarttuu jostain kohden siihen ansaan. Sen ei tiettekö tarvi olla siellä kokonaan. Vähän niin kuin te, jotka kalastatte. Mäkin olen tänä kesänä kalastanut, se on ollut poikkeuksellista. Mä en ole yleensä sitä osannut, mutta nyt mä osaan ottaa kalan jopa jo koukusta irti, kun oli pakko opettaa lapsille. Niin mä huomasin sen, että tiettekö, kun se kala tarttuu siihen koukkuun, niin sen ei tarvi olla kokonaan siinä koukussa. Että sen koukun ei tarvi olla peittää sitä koko kalaa, vaan se riittää, että se kala tarttuu jostain kohti siihen koukkuun. Ja kun se vaan on riittävän tiukasti kiinni, niin kummasti se tulee ylös, vaikka se ei joku vähän sitä huulesta kiinni. Sama juttu on ansassa, josta mä käytän esimerkkinä käpälälautaa. Käpälälauta on semmoinen ansa, jossa on periaatteessa pari terävää keppiä näin. Ja niiden välissä jää semmoinen pieni V-muotoinen aukko. Ja sitten se syötti on siellä päällä. Nykyään ei saa enää ansoilla metsästää, mutta aikaisemmin oli Suomessakin hyvin käytetty ansa. Ja tiedätte semmoisen otuksen nimeltä kettu, joka kuvittelee olevansa hirmu fiksu, ja niinhän se onkin. Niin kun se näkee sen syötin siellä päällä, niin sehän tietenkin haluaa hypätä ja napata sen syötin sieltä. Joskus se onnistuu, mutta joskus se onnistuu vaan siten, että sen oma jalka jääkin sinne niiden puitten väliin. Ja silloin se jää roikkumaan se kettu siitä yhdestä jalasta. Ja vaikka se koko kettu ei ole siinä ansassa, niin se ei pääse mihinkään, koska se on jäänyt kiinni yhdestä raajasta. Siinä se odottaa sitä, että jonain päivänä se metsästäjä tulee, ja sen jälkeen se kettu onkin kokonaan sen metsästäjä. Ja riittää, että se oli kiinni ainoastaan yhdestä paikasta. Tietenkin, jos se kettu on niin, voisi sanoa, sivistynyt kettu ja brutaali, että se puree jalkansa poikki, niin toki se pääsee sitten karkuun. Mutta ehjänä se ei pääse. Niin kauan vaikka sitten ajatelkaa, 1 tassu 4 on kiinni siinä, niin se riittää. Tämä on samalla lailla kuva meistä ihmisistä ansan edessä. Nimittäin se, että me ei tulla Jumalan läsnäoloon, me ei uskalleta heittäytyä Jumalan kannateltavaksi, niin ei se tarkoita sitä, että meidän täytyy olla läpeensä paatuneita ja läpeensä kiinni jossain asioissa. Vaan se riittää, että meidän elämässä on niitä semmoisia koukkuja, jotka pitää meitä kiinni jossain. Me ei haluta päästää irti. Tai me ei voida päästää irti. Tällöin me ollaan siinä paikalla, että me mietitään sitä, että minkä takia niin kuin mä en uskalla tulla Jumalan eteen.
Jos mulla on joku koukku kiinni, mä en pääse, jos mä oon siinä käpällä laudassa, tai mulla on se koukku tuolla suussa. Ei tarvi olla kokonaan, riittää, että on vähän. Joskus niitä asioita kutsutaan meidän elämässä synniksi. Joskus ne voi olla ihan tavallisia asioita, jotka pitää meitä kiinni. Mutta ne pitää meitä sillä tavalla kiinni, että me ei uskaltauduta tulla kokonaan Jumalan eteen. Jättäytyä sillä tavalla, että Herra, tässä olisi tämmöinen paketti. Miten on? Haluatko kohdata mua? Mitä sä haluat tehdä mulle? Mun esimerkki tällaisesta ihmisestä on Jesaja. Jesajallakin oli omat koukkunsa, ennen kuin hän pääsi ohuelle paikalle. Tämä mun teksti on tutusta kohdasta teille, jotka olette lukenut Raamattua, eli siitä Jesajan kirjan 6. luvusta, eli missä kerrotaan se, kuinka Jesaja kutsuttiin tehtäväänsä. Ja tämä kutsumusnäky on koko luvun mittainen, mutta mä en lue siitä kuin sen ensimmäisen jakeen, koska siinä sanotaan käytännössä kaikki oleellinen meidän asian kannalta. Ja nyt mä hämmästytän sut, kun mä luen sen ensimmäisen jakeen ja kuulet, mitä siinä lukee. Jesaja 6, jae 1. Tässä lukee näin. Kuningas Ussian kuolinvuonna minä näin Herran. Hän istui korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Siinä. Yleensä me hypätään tämän tekstin yli, kun me luetaan Raamattua. Me mennään hirmuisella kiireellä siihen näkyyn, minkä Jesaja näki. Me mennään hirmuisella kiireellä siihen dialogiin, minkä Jesaja kävi Jumalan kanssa. Ja mietitään sitä, voi että. Kyllä se on ollut valtavaa, kun tuommoista tapahtuu. Mutta tässä jakeessa sanotaan kaikki oleellinen sen kohtaamisen kannalta. Siitä löytyy 2 sanaparia. Ensimmäiseksi sieltä löytyy Ussian kuolivuonna ja toinen on minä näin Herran. Te tiedätte, että tämä kuolivuosihan on tietysti laitettu tähän tekstiin sitä varten, että me voimme sitten laittaa historiassa tämän sinne kronosaikaan, eli niihin vuosiin, että missä kohti tämä on tapahtunut. Mutta tiedättekö, mä uskon, että tässä on kyse vähän enemmästäkin kuin ainoastaan tämän tapahtuman ajoittamisesta. Nimittäin kirjoittaja ihan selvästi vastakkain asettelee nämä asiat. Hän haluaa rinnastaa kuolin vuoden ja sen, että minä näin Herran. Se, että Ussia tona päivänä tai tona vuonna kuninkaana oli kuollut, siinä oli lähtökohta sille, että Jesaja sai tämän kutsumusnäyn. Se ehkä avautuu, kun tietää, millainen kuningas oli Ussia. Ussia nimittäin oli sellainen kuningas, joka kuuluu tämmöiseen sanotaan niin kuin harvinaiseen kalustoon Israelin kuninkaissa. Hän oli Jumalan mielenmukainen kuningas, hyvä kuningas. Hänen aikana tehtiin paljon hyviä uudistuksia Israelissa. Israel kukoisti muutenkin. Yllättäen oli yhteiskunnallisesti hyvin. Ei ollut edes tämmöistä riistoa niin kuin yleensä oli, että niin kuin silloin kun yhteiskunnalla meni hyvin, niin sitten riistettiin köyhiä. Ei ollut sitäkään. Ussia piti tietää sitten huolen vähän niin kuin kaikesta. Että niin kuin ihmisillä oli hyvä olla ja elämä oli mallillaan. Ja lisäksi niin kuin Jumalan palveluspuolikin pelasi kohtuullisen hyvin. Oltiin moraalisesti ja eettisesti korkealla tasolla ja niin poispäin. Ja Jesaja ehti olemaan Ussian kanssa samaan aikaan, niin kuin sanotaan, tällä niin kuin tehtävässään muutamia vuosia. Mutta sitä ennen Jesaja ei ollut hirveän aktiivinen, vaan hänen aktiivinen kautensa alkoi vasta sitten, kun Ussia kuoli. Ja mistäkö se johtuu? Se johtuu yksinkertaisesti siitä, että niin Jesaja kuin hänen aikalaisetkin
He ajattelivat joka asiasta silleen, että onneksi meillä on toi kuningas Ussia. Meillä on kaikki niin hyvin, kun meillä on toi uskollinen, hurskas kuningas Ussia. Mun ei tarvi itse tehdä yhtään mitään, että täällä on kaikki mallillaan. Mä voin aina luottaa meidän kuninkaaseen, se on hyvä kuningas. Tämä sama ajattelutapa, mikä oli silloin, kun mä olin penska, niin aina ajattelin, että niin kauan kuin Kekkonen elää, niin kauan kaikki pysyy paikallaan. Mutta tämä oli vaan niin kuin hengellisessä mielessä. Ja ajatelkaa, Jesaja oli tietyllä tapaa kiinni siinä ajattelussa, että niin kauan kuin toi Ussia on tossa, niin meillä ei ole mitään hätää. Hänen ei tarvinnut tarttua siihen näkyyn, mikä Jumalalla oli varattu hänelle. Vasta sitten, kun Ussia väistyi, vasta sitten Jumala otti ja kutsui Jesajan, että Jesaja, nyt on sun paikkas toimia. Tietyllä tapaa tämä kansa oli kiinni siinä kuninkaassa. Jesaja ehkä itse ajatteli, että no hyvä, mä pääsin tässä vähän helpommalla, kun mulla on kuitenkin toi Ussia, joka hoitaa hommaa. Ja tällä tavalla hyvästäkin asiasta saattoi tulla vähän niin kuin semmoinen este sille, että ei tarvinnut tulla sinne ohuelle paikalle kohtaamaan Jumalaa, kun sai avun muualtakin. Mitä sitä nyt Jumalaa vaivaamaan, kun kuningaskin on olemassa? Ja tämä on esimerkki siitä, miten tämmöinen hyvä asia voi joskus tullakin meille semmoiseksi niin kuin esteeksi siitä, että me ei sitten välttämättä halutakaan tulla Jumalan kasvoja etsimään, vaikka se olisi meille monta kertaa parempi ratkaisu. Samalla lailla meidän elämässä on joskus niitä tilanteita, että meidän elämässä on tämmöisiä sankareita. Ja me tukeudutaan niihin sankareihin. Ja sen tähden me ei sitten haluta ottaa omia askeleita eteenpäin. Ne sankarit voi olla asioita tai ne voi olla ihmisiä, ihan miten vaan. Mutta Jumala tahtoisi, että me mieluummin tultaisiin aina kohtaamaan häntä, etsimään hänen kasvojaan, kun että me tyydyttäisiin näihin tämmöisiin lähes hyviin vaihtoehtoihin. Okei, otetaan toinen esimerkki. Otetaan tämä Elisa ja Elia. Tässä mulla on onneksi vähän pitempi teksti kuin yksi jae. Tämä kertoo myös profeetoista. Tämä kertoo ohuesta paikasta, kun Elia tulee elämässänsä sille ohuelle paikalle, mille säkin tuut jonain päivänä. Ja minä. Eli sille paikalle, että kun Jumala tulee sanoa, että hei, time is up. Aika on lopussa. Tervetuloa ikuisuuteen. Tämä on se hetki, kun Elia otettiin tästä ajasta Jumalan luo. Samaan aikaan tämä ohut paikka oli hetki profeetta Elisalle. Se oli hetki, kun hän astui omaan tehtäväänsä. Sillä hetkellä, kun Elia otettiin pois, Elisa astui profeetan tehtävään. Luetaanpa tämä pieni tekstinpätkä. Jos sulla on raamattu, niin tämä on 2. kuningasten kirja luku 2, jakeesta 1 ja jakeeseen 11. Tämä on tosi hyvä. Siihen aikaan, kun Herra aikoi ottaa Elian tuulispäässä ylös taivaaseen, Elia ja Elisa olivat lähdössä Gilgalista. Elia sanoi Elisalle, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Beeteliin. Mutta Elisa vastasi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Ja he menivät Beeteliin. Beetelissä olevat profeetan oppilaat tulivat Elisan luo ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra ottaa tänään mestarisi pois sinun pääsi ylitse? Hän vastasi, kyllä minä tiedän, olkaa vaiti. Elia sanoi hänelle, Elisa, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Jerikoon. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua.
ja he tulivat Jerikoon. Jerikossa olevat profeetan oppilaat tulivat Elisan luo ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra ottaa tänään mestarisi pois sinun pääsi ylitse? Hän vastasi, kyllä minä tiedän, olkaa vaiti. Elia sanoi hänelle, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Jordanille. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Ja he lähtivät yhdessä. 50 miestä profeetan oppilaiden joukosta lähti myös, ja he jäivät seisomaan jonkin matkan päähän, kun taas nuo 2 seisahtuivat Jordanin rannalle. Elia otti viittansa, kääri sen kokoon ja löi sillä vettä. Vesi jakautui kahtia ja he kulkivat virran yli kuivaa myöten. Kun he olivat tulleet yli, Elia sanoi Elisalle, pyydä minua tekemään hyväksesi jotain ennen kuin minut otetaan pois luotasi. Elisa sanoi, tulkoon minulle 2-kertainen osa sinun hengestäsi. Elia vastasi, vaikeitapa pyydät, mutta jos näet kuinka minut otetaan pois luotasi, niin se täytetään, mutta jollet näe, sitä ei täytetä. Kun he näin kulkivat ja puhelivat, ilmestyivät äkkiä tuliset vaunut ja tuliset hevoset, jotka erottivat heidät toisistaan, ja Elia nousi tuulispäässä taivaaseen. Sangen ohut hetki siis. Tätä ennen, kuin tämä tapahtui, niin Elia oli kutsunut Elisan profeetan oppilaaksi. Eli toisin sanoen seuraamaan häntä, että kulje tässä mun mukana ja katso mitä mä teen, niin saatat oppia jotain. Ja kun sitä Raamatun tekstiä lukee, niin sitä äkkiseltään pystyy helposti laskemaan, että vähintään 5 vuotta Elisa oli kulkenut Elian mukana. Ajatelkaa, Elia teki ihmeitä, Elia toimi profeettana. Elisa tuli siellä mukana ja aina kun tuli joku pieni ongelma, niin Elisa sitten kysyi, että kuule Elia, mitäs nyt tehdään? Tai sitten kun tapahtui jotain täysin käsittämätöntä, niin kun hän ei oikein tiennyt, eli mihinkä katsoa tai mitä kuunnella, niin sitten hän vaan katsoi siihen rinnalle, että ai niin, tuossa on toi Elia. Ja Elia taas hoiti homman kotiin. Voitte ymmärtää sen, että tämä suhde, joka Elisalla oli Eliaan, oli hyvinkin tämmöinen, että Elisa oli oppinut luottamaan siihen, että aina kun jotain tapahtuu, niin onneksi on toi Elia. Ja hän osaa hoitaa tämän hommaa. Ja nyt kun mietit tätä taustaa vasten, tuota tekstiä, niin on hyvin ymmärrettävää, että Elisa ei halunnut päästää irti Eliasta. Kerta toisensa jälkeen Elia sanoi, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Kilkaliin, Beetteliin, Jordanille ja niin poispäin. Ja aina Elisa vastasi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Elisa ei ollut valmis päästämään irti Eliasta. Mutta sitten kun tuli Elisan aika astua Jumala hänelle osoittamaan tehtävää, niin Elia piti ottaa pois. Jos Elia olisi jäänyt siihen rinnalle, Elisa ei olisi missään tilanteessa uskaltanut tehdä mitään muuta kuin, että no, tehdään tässä nyt jotain, mutta mä nyt kuitenkin varmistan tän ensin Elialta, että meneekö tämä oikein. Olisiko hän silloin luottanut Jumalaan vai olisiko hän luottanut profeetta Eliaan? Elian piti väistyä, jotta Elisa uskalsi astua itse ohuelle paikalle ainoastaan Jumalan kannateltavaksi. Ja tietenkin nyt meillä on aika katsoa omaa elämää ja miettiä, että estääkö joku asia mua mun elämässä astumasta ohuelle paikalle.
Mitä Jumalan pitää ottaa mun tai sun elämästä pois, jotta hän saa tilaa ja me ollaan valmiit luottamaan häneen? Mä voin tunnustaa, että mulla on ollut paljon asioita ja mulla on ollut paljon ihmisiä, kehen mä oon aina tukeutunut. Ja mä oon ajatellut, että vielä kun toi ihminen on tuolla paikalla, niin mun ei tarvitse tehdä tälle asialle mitään. Vielä kun toi ihminen on tässä mun tukena, niin mä uskallan ottaa tämän askeleen. Kerta toisensa jälkeen, tavalla tai toisella, on joutunut luopumaan niistä ihmisistä. Joko ne on muuttanut toiselle paikkakunnalle tai on tapahtunut jotain muuta sellaista. Tai sitten jotain asioita. Mulla on ollut paljon sellaisia asioita, mitä mä oon ajatellut, että niin kauan kun tämä asia pysyy tällä tavalla, niin kauan on hyvä. Mutta sitten kun Jumala ottaa sen pois ja tullaan sille ohuelle paikalle, että onkin pakko kysyä, että Herra, mitä sinä tahdot? Niin silloin saa sen armon, että oppii luottamaan siihen, että hei, Jumala kantaa. Ja Jumala pitää huolta silloinkin, kun nämä olosuhteet ovat jotain käsittämätöntä. Elisalle se merkitti sitä, että hänen oppi-isänsä piti väistyä. Jesajalle se merkitti sitä, että tietynlainen aika Israelin historiassa piti loppua. Se semmoinen turvallinen aika, mihinkä oli aina hyvä tuudittautua. Mun elämässä se on tarkoittanut sitä, että joku tukirakenteet on tarvinnut poistua. Joskus meitä riisutaan sairauden kautta. Me joudutaan toteamaan se, että sekin mitä mä oon pitänyt aina itsestäänselvyytenä, niin sekin on Jumalan armoa ja lahjaa. Joskus meitä riisutaan ihan sillä tavalla, että me ei osata sitä edes ennalta ennakoida tai miettiä. Mutta silloin kun se tämmöinen kutsu siihen riisuutumiseen tapahtuu, niin silloin me voidaan mennä siihen luottaen. Koska Jumala ei sitä tee sitä varten, että hän meitä kiusaisi, vaan hän haluaa antaa meille enemmän. Hän haluaa opettaa meidät luottamaan häneen. Mä oon aina ajatellut, että tämä on semmoista niin kuin Jumalan arvojärjestystä. Mä oon pikkusen insinöörityyppinen ihminen. Mä tykkään kaikista luetteloista ja listoista. Mä en tiedä, teekö sä niitä. Mutta kuulee monesti, teettekö puhuttavan sillä tavalla, että kuulee, että meidän pitää tehdä elämässä tämmöinen arvojärjestyslista. Ja sitten me laitetaan sinne kaikki meidän elämän asiat niin kuin järjestykseen silleen, että vähän niin kuin, että se mikä on sen lista ylimmäisenä, niin se ei saa pudota pois. Et sitten ne alemmat on sitten niin kuin niitä tällä. Ja mehän aloitetaan se yleensä ylevästi. Me ensimmäiselle siellä lykästään Jumala. No niin, Jumala on ensimmäisellä siellä. Toisella siellä on yleensä, riippuen elämäntilanteesta, niin ihmisellä perhe. Sitten tulee ehkä jo, jos ei tule työ, niin tulee sitten minä itse. Sitten tulee työ ja seurakunta ja niin poispäin. Ja tällä tavalla me laitetaan asioita järjestykseen. Näin mäkin teen. Mutta tiedättekö, tällä ohuella paikalla mä tajusin semmoisen asian, että on yksi asia, mitä sinne listaan ei voi laittaakaan. Ja se on Jumala. Tiedättekö miksi? Sitä varten, jos mä laitan Jumalan siihen listaan vaikka ykköseksi, niin mä vähän niin kuin lokeroin hänet, että täällä on niin kuin tämä Jumalan asia. Sitten nämä muut asiat mä luetteloin siihen alle, niin kuin ne ei kuuluisikaan hänelle. Ja mä oon miettinyt, että ehkä onkin parempi tehdä se luettelo sillä tavalla, että mä luetteloin niitä elämäni tärkeitä asioita, teen kauniin lista ja totean, että no niin Jumala, tässä on mun elämäni. Tämä kaikki kuuluu yksin sinulle. Ja se sulkee sisäänsä aivan kaiken. Ja siinä tilanteessa, kun me annetaan se lista sellaisenaan Jumalalle, ihan kaikki ne hyvät ja huonot asiat, niin siinä tilanteessa, tiedätkö, me ollaan tosi ohuella paikalla. Me todetaan, että me ollaan alasti,
Me ollaan alastomia, mutta Jumala pitää meistä huolta. Hänellä on nyt kaikki meidän asiat. Ja tämä on se, mitä mä haluan sanoa sillä ohuella paikalla. Silloin kun meidän lista on niin sanotusti annettu pois, me ollaan niin kuin riisuuduttu kaikesta niistä omavoimaisuudesta ja muusta. Silloin on Jumalan aika ottaa ja antaa hänen virtansa kulkea vaan meidän ylitteen. Me tunnetaan se, kuinka Jumala kantaa. Me ei enää katsota sitä myrskyä, sitä kuinka ne asiat pyörii siellä. Sehän on ihan realiteetti, ettei tämä elämä tästä ihmeellisemmäksi muutu. Ei Jesajankaan elämä mikään helppo ollut. Mä luulen, että olisi jotain muuta halunnut kuin sen, että hänet sahataan kahtia elämän lopuksi. Mutta siitä huolimatta Jesaja halusi olla ohuella paikalla, Jumalan lähellä. Se oli tärkeämpää kuin se, mitä tapahtui sitä ennen. Ja tälle ohuelle paikalle mä kutsun itseäni joka päivä ja kutsun tänään suakin. Päästetään irti. Unohdetaan käpälälaudat. Ja tällaisena koko paketti Jumalalle. Se on yksinkertaista, mutta siinä on se vaikeuskin. Rukoillaan. Rakas Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet tosiaan tehnyt kaiken ja sinuun me saamme luottaa. Herra, kiitos, että sinä olet kärsivällinen meitä kohtaan ja sinä kutsut meitä ja sinä pidät meistä kiinni. Herra, näytä meidän elämässä niitä asioita, jotka Herra meitä pitää kiinni tai sitoo. Anna meille rohkeutta päästää irti. Ja Herra, jos me emme itse osaa päästää irti, niin auta sinä meitä. Sinulla on kaikki avaimet. Herra, tuo meidät sinun kasvojesi eteen. Tuo meidät sinne valkeuteen, missä sinä olet. Anna meidän antaa oma elämämme uhriksi sinulle, jotta me saamme kokea sinun läsnäolosi ihan kaikkialla meidän elämässä. Ei vain niissä pienissä keidashetkissä, vaan Herra, ihan kaikkialla. Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet vuodattanut veresi, sovintoveresi meidän jokaisen puolesta ja me saamme uskossa tänään vaeltaa vapaana, vaeltaa tietäen, että sinä, Herra, olet sovittanut meidän syntimme, tehnyt senkin meidän puolestamme. Herra, anna meille rohkeutta antaa sinun tehdä myös kaikki muut asiat meidän puolestamme. Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet läsnä oleva tässä hetkessä ja kosketa sinä meitä kohta myös tuolla yhdellä aterialla ehtoollisella. Aamen.